No niin, jatketaan taas päfää ja joku hetki unohin vaihtaa redeploy tuosta ton tämän aselain ja luokan giver Rassian, koska ollaan venäläisiä. Ja Kalisia on tämän taistelun nimi. Eli olemme... No, nyt onkohan me... Olemme venäläiset joukot, jotka yrittävät saada Itävalta unkarilaisia vetäytymään Venäjän mailta, jos oikein tämän ymmärsin. Ja tässä pelissä taas scouttina mennään, joten katellaan. Koska pelasi jo yhden matsia, se voitettiin ihan näppärästi. Kerkesi jo vähän peli alkaa etuajassa, mutta joku rupesi kuvaamaan. Ei se haittaa. Viimeksi ei tullut scoutilla semmoista, sanotaanko. Taas tulosta tuli ihan hyvin, mutta ei sitten itsessään menestytty pelissä. Saa nähdä. Tää on sitten tämmönen maanantainen pelailu, että saat ehkä olla normaali hiljaisempi, mutta no, katot. Siellä näkyy aina joku. Heti lähti pakoon, kiitos. Parempi paikka, tuolta ei meinaa nää. Päät kyllä näkyy, mutta liikkuu sen verran nopeasti. Järki tähtää. Otetaanpas vähän metriä sinne. Siellä ei ketään. Eka sektori saatu. Yllättävän helposti, jos minulta sanoo kysytään. Ei menetetty ku semmoset... parisenkytä hyökkäjiä. Ja saadaan periaatteessa kaikki hyökkäät takas. Millä aloitettiin. Tai itse ei saatukaan. No ihan sama. Kaikki vaan ampuu ne saatana. Mä en oo sanonut vielä ensimmäistä tappoakaan, niin ärsyttää. No. Ei. Olisi itse asiassa aika hyvän paikan, mutta... en vaan osu. Kahdeksan neljä metriä. No nehän rupes pommittaa sinne. Ei näe sitten mitään. Sieltä sai joltakin kivalta. Oi, nyt joku kyllä näki meikäläisen. Sen verta kuulostaa siltä, kun luodit viuhuu ohi. Ei. No, killassisti, mutta ensimmäinen tappo odottaa itseään niin sanotusti.
No ei nyt osu, ei sitten mihinkään. Ja taas ohi siis ihan oikeesti. Aataidihi ollaan saamassa, että katsotaan saatasko se. Oho. Tänään juomana toimii. Novelle plus sinkki iholle. Suosittelen. Terveellistä. Että ihan maanantaina vettä sokeria. Tietysti vaan tossakin sokeria, mutta että terveellisemmillä juomilla. Tietysti ei tule paljon osteltua kyllä. Arkisin mitään sokerista. Sokerisia juomia. Ja notsutin. Teki mieli tuota, niin piti saada. Katolla näkyy joku. Oho. Ui, osuma. Tai ei kuolla. Pistetään tää peli maanantain piikki. Ah, se oli... Vaunu siellä täällä, joo. Jes, se ensimmäinen. Tyyppi alas. Joo, ja viime. Eikä siinä varmaan mennyt kovin kauan. Ohi tietenkin. Joo, tämä päästää aika nopeasti nyt sektorilta sektorille. Vissiin mitkä parhaat puolustajat tietysti tuli saman tien sitten edellisestä pelistä, mikä voitettiin aika... Sanotaan aika helpohkosti, niin... No, katsotaan. Vielä tässä on peliä jäljellä. Oliko siinä? Miksi mä katon koko ajan noita? No, jos saatana niitä helveti artilleritrakkeja, niin... Joo, no en mä tänään kyllä osu näköjään mihin edes ladoseinäkään. No ei oo totta, mitään. No niin, vihdoin ja viime. Oi oi siellä. Joku ampuu. Ei näköjään saati. Aata ei ihan vielä ja mulla on loppunut kudit alkaa olla kohta puoli vähissä. Ai ai. Ei hitto. 90 saatana. Sieltä yksi taas. Kolmas tappo. Niitäkään ei ole kyllä paljon tänään nähty. Joo, siis... Ja siis tämä maku on novelle aprikoosi jasmiini. Muuten 5/5 tosiaan. Oi, sieltä nätisti ensimmäinen
oikeasti hieno osuma. Ei siellä jäkky, joku kuoli. 86, aika hyvä osuma, ei riittävä. Ja näin. Tuo nopealla täällä eka kartta selvitettiin. Sitten varmaan tulee ehkä normaalia lyhyempi video, mutta ei se haettu. Kalisia ja seuraavaksi on Brusilov Keep. Joten meikäläinen leikkaa tämän latauksen tästä, niin palataan ihan kohta puoliin. Toiseen karttaan, eli Brusilov Keep, varmaan sanoin edellisessä klipissä, mutta ihan sama. Ja katsotaan, aika sanotaan aika vakuuttavasti otettiin se Kalisia haltuun ja sitten toinen kartta ratkaisee tämän pelin kohtalon. Ui, mitä? 100 osumaa eikä kuole. No nyt kyllä peli bugittaa oikealla, vai oliko se sitä edellisestä vissi? Oh, ja ohi. Oi, nyt osuu nätisti. Liikkuvii. Tietysti ne on aika lähellä, mutta silti. Olisiko täällä uhreja? Oi, sieltä nätisti pistoolilla. Oi, saatana, en edes nähnyt sitä, ei. Joo. Noni. Vasta sitten, kun rupes näköjään ampuu. Jaanilla on juna. Kuolleita näkyy. Ohohohohoho! Perkele. Pakko pysyä piilossa. Siellä ei olisi ihan kuin sen nähnyt jonkun tuon tykin takana. Kuten arvasin, mutta en saanut alas. No niin, hyvin meni. Joo, tosiaan mulla ei jotakin sanottavaakin tässä, että tuossa tänään mietiskeli, että pitäisikö hommata, tai ajattelin hommata ehkä tuon BF4, tiedä, että on ikivanha peli ja niin päin pois, ja kaikki on pelannut sitä, mutta itse en ole koskaan oikeastaan pelannut, tai ainakaan muista pelanneeni, eikä ole koskaan omistanut kyseistä peliä, se olisi nyt varmaan tosi halvalla, saisi kyllä 20 €, niin ajattelin, että vois nyt ostaa sen ja sitä ruveta sitten ehkä kampanjaa pelaamaan. En tiedä, teekö video vai pitäisikö live streamata. Sitäkin voisi tietysti kokeilla, mutta siinä on viju. Gas grenadin meni joku. Se on ihan hyvä. Voi kyllä näin läheltä osu kehenkään.
No ei, joo, en oo sukka. Vittu, mä näin läheltä ihan paskaa ampumaan sniperilla. Oi vittu. No vitte! Se oli pää näkyvissä eikä mukaan osunut. Kai tää pelioptimointi nyt ihan 5/5 kuitenkaan. Oi saa, no justis. Meikäläinenhän kuolee oikein huolella, mut saatiin ensimmäinen sektori, vaikka siihen nyt meni normaalia enemmän aikaa, mutta niillä oli juna. Ja vähän enemmän hyökkäät tietysti lähti. Sillä on vielä ensimmäistä pataljoonakaan menetettyjä, eikä ole vielä edes uhkanakaan, että menetettäisiin. Sitten... Oi, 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 siellä on joku. Kuusi yksi. Headshot sieltä. Toinen on varmuudella ammuttu. Siellä näkyy joku. Ei osu. Oi, nice! Hieno. Hieno osuma sieltä. Osuu ihan nätisti. Saa nää minä päivänä tää sitten uppaa. Tää on kuvattu maanantaina, niin... Täällä on nyt jos tänään vielä jaksa sitten upata, mutta... Sieltä hieno shotti, se menee ohi. Ohi. Mene sinne B:lle kahtelee. B:ltä oikein näe mitään suoraan sanon. Siellä on ihan. Toista ja kolme ihan kelvollisesti. Tietysti ei ole ollut mikään sanotaan jännittävin matsi. Vahinkolaukkaus. Thank you.
Jaa, siellä on kaikki scoutit näköjään. Tippuu vielä kivaasti sieltä tornista, kun se paukutellaan paskaksi. Sormilla tuo mikki. Toivottavasti se kuuluu. Ja ohi tietysti. Meinkäläisen tyyliin ammu ohi mahdollisimman paljon, niin ehkä joskus osut. Ja. Tästä on niin hyvä välillä tässä pelissä. No. Tähän se sinäkin siinä oikein tunget. Niinkö se kerkes nopeasti kyllä pois alta? Onko mä vaan huono ampuva, vai miten musta tuntuu, että välillä vaikka se kohistus on vaikka kuin kohdalla, niin silti se menee ohi. Ei saa, no niin. Joo. Näköjään ne aata. Totta, jos Jobsue jaksaa tulla tai Dardo Charly. Ei tai. No. Joo. Mistä sitä keksis juttua? Niin siitä PF4:stä vois sen verta sanoa, että pitäisikö se kampanja striimata läpitte vai tekisikö siitä videoita? Tietysti se olisi ehkä järkevämpi striimata, koska no, mä en tiedä miten mulla nää striimi jutut toimii. Tietysti sanotaan, että mulla on ihan ok netti, että pitää kokeilla sitäkin. Sitten koska mulla ei tässä pleikkarissa nyt niin hirveesti oo tilaa uploadata näitä videoita. Meinnäs tulla tilaan puutetta noissa muutamissa pitkissä klipeissä, koska ne vie aika paljon tilaa ja sitten piti jotain vanhoja klippejä poistella, että sai yhden uuden video upattua ja pelitkää sitten pyöri, jos pleikkari on täynnä paskaa. Ja nyt satuu oikein. Ei taas osu ja ei oikein kohteita hirveesti. Sitten kun niitä tulee, niin joku ampuu ne mua enää ja noniin. Joo, kyllä tää näyttää siltä, että tulee aika ylivoimainen voitto ja vaan yhdellä pataljoonalla, niin tai no emme vielä sanomaan, mutta 117 hyökkäjää. Ja niillä on yksi pointti enää jäljellä, niin kyllä ne saa ihmeen hyvin. No voi helvetti, niin pidätellä meitä. Joo, nythän sitä ruvetaan sitten kuolemaan tästä loppuajasta. Luovutetaan tämä peli. No en nyt sen. Voi saatana. Hän sieltä nyt. No, voitto tuli.
Joo, tästä tää ehkä normaalia lyhyempi PF-video tulla, mutta sepä tuski haitta. Kanella nyt hirveästi katsojaa, mutta mä nyt ihan huvin vuoksi tätä tee, koska ite tykkää pelata tätä, niin jos tähän ei löytyy katsojia, niin ihan kiva se olisi. Tapaa piirrettään tänne tulee NR:ää sitten ehkä jos joskus jaksaa muitakin pelejä, niin sitten niitä. Jos tätä nyt sattumoisin joku, joka tälle kanavalle eksyy BF-videoiden takia, niin katsoo, niin saa sanoa mielipiteensä, että kun jos mä nyt tossa joskus ostaa sen BF-nelosen, niin striimataanko kampanja läpi vai tehdäänkö videoilla se. Mä vähän tiedän jo miten se kampanja menee, mut siitäkin on aika pitkä, kun mä katsoin yhden YouTube Let's Play siitä kampanjan läpäisystä, toi sitten joku pari vuotta, joten en mä nyt ihan ulkomuistista muista, että miten se menee, mutta jotenkin. Joo, mutta tulokset olisi tässä ja sanotaan, että normaalia tylsempi matsi, mutta 13.6, no joo, ei hirveesti sattunut kohteita ja tietysti itse nyt löperteli tässä kaikkea ja maanantaina en yleensä ole se parhain pelin fiilis pelata, niin no, kivahan se on, mutta tosiaan köhän jätetä tää homma sikseen ja käy palata sitten todennäköisesti sitten, olisiko se perjantaina komppi, ekaan kierroksen komppipakkoja aukaisuiden parissa. Se olisi näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä, semmonen.